Rouva, täällä olisi nämä ananakset, noin. Hyvä rouva, se on siellä ylähyllyllä sen vieressä siellä. Siinä just... Ihan kohta tullaan, ihan kohta. Tullaan. Jaha. Laitela. Ismo Laitela. Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Ota isistä sinä turpa kiinni nyt! Ojami! Sä oot hullu. Katsotaan kortista. Sä et voi olla tosissas. Hei, tää ei oo sitä, miltä tää näyttää. Nyt sä nyt tiedät, mistä perussa kaulassa. Onks selvä? Relaan nyt vähän. Siis, puukotti mua. Saatas vaan täällä kaivata! Ja minä hiaan näitä, missä minä haluan. Mun nimi on Ismo Laitela. Poliisi! Pitkästä aikaa päästä vähän. Turpa kiinni. Ismo, lopeta! Jos mä näen sut Kallen kanssa, niin sen jälkeen sua ei tunnista edes äitis. Otetaan ihan rauhallisesti. Höpö. Mitä helvetti? Muuten vaan juorusit musta naapurin rouville.